Kattois vaan äitienpäivää kaikille äideille, näin äitienpäivä aamuna kuvatun suokukkovideon merkeissä. Toivotanpa myös suokukkokukkojen keikaroinnin kunniaksi rattoisaa äitienpäivää myös kaikille isille. Onhan heillä joku pieni osallisuutensa tuohon äitiyteen. Nyt näkyvä kukko on tämän tantereen mahtikukko. Tässä mahdollinen kakkoskukko, jonka äitikukot huomioivat seuraavana. Auringon säteiden saavuttaessa turnajaistantereen saapuu äitikukko paikalle. Tässä saapuu toinen äiti. Ei aiheuta kukoissa reaktioita. Väärä laji. Liro. Mahtikukko aloittaa välittömästi liehakoinnin. Äitikukko pysyttelee melko tyynenä ja saattaisi luulla, että se nauttii saamastaan huomiosta. Mahtikukko pullistelee muille kukoille pitäen ne loitolla äitikukosta. Välillä pitää kukonkin huilia ja oikoa jäseniään. Mielisteleminen on kukon jäsenille ottavaa puuhaa. Heti kukko ottaa ja lähtee, ja sekös saa mahtikukonkin teputtamaan. Uusia tulee. Suokukkojen perhesuhteiden olemus poikkeaa koko lailla meidän ihmisten vastaavasta täällä pohjoisissa kulttuureissa. Mahtikukon seuraksi saapuu valkokauluskukko. Mahtikukko sietää näitä valkokauluksisia kukkoja ja suhtautui niihin melkein kuin naaraskukkoihin. Tällä toiminnolla on omat syynsä. Rasputiiniksi minä niitä kutsun. Onnistuvat tuolla ominaisuudellaan saamaan mahtikukon haaremista jonkun naaraan jatkamaan sukua kanssaan. Muille kukoille mahtikukko tekee selväksi, kuka tällä paikalla määrää. Riittävän etäällä pysyttelevät kukot saavat olla rauhassa. Kello tulee jo 7 ja minunkin on aika mennä hoitamaan äitienpäivän velvollisuuksiani. Hyvää äitienpäivää!